mä oon Nea. Ja mä oon Janina. Me ollaan 96 vuonna syntyneet tyttöjä Lahdesta. Ajateltiin alkaa tekemään vlogia, kun me ei itse asiassa tiedetä. Meillä on aina niin vahvat mielipiteet ja meitä vituttaa aina kaikki. Ja useimmiten me on ihan helvetin tylsää, niin ajateltiin, että tää on ihan hyvä ajanliikennettä. Ja me halutaan aina jakaa meidän mielipiteet. Kaikkien pitää aina saada kuulla meidän mielipideasiasta. Ja meitä ei tavallaan niin kiinnosta muiden mielipiteet. Joo, sä tulit kusetta homma nyt jo pahasti. Heippa. Onko se kamera? On. Moikka. No niin. Mihin me jäätiin? Elikkä me ollaan parhaita kavereita ja tällä hetkellä me asutaan vähän niinku yhdessä tässä Nean luona. Ja tossa viikonlopun aikana me muutetaan Nean ja Nean koirien kanssa mun luokke, kun tänne tulee toinen koira, joka saa pentuja. Niistä lisää sitten myöhemmin. Niin. Juu. En minä tiedä. Tää menee taas siihen päin persettä. Jos haluaa kiinnostaa yhtään, niin tilatkaa ihmees. Ja. Antakaa meille vähän armoa. Me ollaan aloittelijat. Me ei kumpikaan tiedetä tästä hommasta yhtään mitään muuta kuin että ollaan katseltu muiden vlogeja. Ja sitten te voitte, tai no, niin, en mä itse asiassa tiedä. Voisitte antaa palautetta kans. Ja laittaa vaikka jotain kysymyksiä, että me voidaan tehdä niistä joku postaus. Kaikkea mahdollista. Vinkkejä saa pistää tulee. Aiheehdotuksia. Ihan kaikkea mahdollista. Siis vähän saat nolla, minkä kuvan sä annat meistä, kun sä juot ES vittu meidän ensimmäisessä postauksessa. ES on hyvää. Joo. Moiksu. Ei mene muuta. Heippa. Moi, mä oon Janina. Ja mä oon Nea. Ja tässä on meidän Inkku. Miten se jatketaan? En mä tiedä. Joo. Moi, mä oon Janina. Ja mä oon Nea. Ja tässä on Inkku. Inkkuukin vituttaa aina.